Sen piti olla tavallinen päivä. Eipä kehtavasti ihan kehua, mutta ihan itse on tehnyt ja itse suunnitellutkin. Vaan sen minä uskon huokkeasti, että tämän tekemiseen ei ole tarvittu arkkitehtiä eikä suoraa kulumaa. No eikä tunnu edes tyyriiksi. Ei tarvitse kätkävaloille tietenkään, että kuka sen hurskaisten hirsilinnan osti. Venäläiset! Sen hurskaisten hirsilinnan osti ison naapurin mies. Rahallako ne meidän vaan viiä meiltä nyt ne maat, mitä ei väkisellä annettu? Niin. Sehän ei onnistu niin kauan kuin tässä ukossa henki pihissyy. Oli tuntenut tullissa, että pahoja miehiä oli tulossa rajan yli. Eikä se tosissaan ole. Ei sitä tiedä. No niin, mitenkä on? Aiottakaa istua siinä vain tumput suorina, vai vieläkö löytyy miestä, kun on tiukka vaikka? Pietu, älä tie hullujasi. Tuu pois sieltä. Ja minä tarvitsisin oikein kovasti muuta miestä. Eihän tuonne ees kahta mahu. No mahtuuhan siihen, kun ollaan päällekkäin. Krasiva ja suomineita ja rumaruski King Kong, olisiko hyvä? Ja vielä iltasella pitää saada uutta uunia. Arne Kehänen, Hilkka Oikarinen, Katja Kemppainen, Riitta Nykänen, Kätkäläinen ja naapurin mies Puolangalla kesäkuusta eteenpäin. Sano, että ihminen varahetessaan viisastuu, vai ei tämä?